No niin, morjesta, tervetuloa viimeisen Word-tehtävä pariin. Tässä piti tosiaan otsikoida vähän mallin mukaisesti, ei mitään ihmeellistä. Ensimmäinen otsikko käytin tyyliä 1, löytyy täältä aloitus, maalaa lisää ja otsikko 1 tyylit. Sitten nämä muut otsikot, ihan sama homma, maalaa, aloitus, otsikko 2 tyyli oli mitä käytiin siinä. Sisällysluettelon tekeminen, viittaukset, sisällysluettelo, automaattinen sisällysluettelo 1 ja sitten se vetää ne sulle näin. Jos jostain syystä nämä 1.1, 1.2 ei tule, niin ne voi myös manuaalisesti kirjoittaa tuohon otsikon eteen, jonka jälkeen menee sisällysluettelo, paina päivitä taulukkoon. Kuvataulukon lisääminen, lisätään kuvat tiedostoon, valitse haluamasi koko, sen jälkeen hiiren oikea lisää otsikko kuvan alapuolelle, niin kuin näkyy tossa ja täällä. Ja kuvaluettelon tekeminen lopuksi sama homma, viittaukset, lisää kuvaluettelo, valitse haluamasi tyyli, paina OK ja sinne tulee kuvaluettelo. Se on sillä hyvä.